nyt. Eikö tää huomaa tää yks saatana, että tää on se... Mitä saatana oikee? Se nyt on huomaa, että seuraa mua. Seitsi niin paljon täältä tai jostain. Joo, no kavereita. Ei se yritä tappaa tuota. No näitä porukkaa. Tää rillipää vittu johdattaa tuon Jasonin niinku teidän kimppuun. Pystyykö tässä... Random, vähän aikaa hiljaa. Pystyykö tässä niinku ampumaan niinku muita pelaajoita? Ei enää. Tuota tulee. Sieltä. Siis hetkonen, sieltä juoksee joku muukin tyyppi siellä perässä. Hyvä puoli tässä on se, että se ei oo se hosti kuitenkaan kyseessä. Seuraavan kerran Jason, niin tuo pitää heti kohtaa. Ei perkele, mene nyt siitä. Ei pysty. Ooti sinne nurkassa, kato. Eikö nyt se tappaa? Ei tapa. Se vaan pitää. Et liikutaan mekin vuorosta sitten keskenään. Mä toivon nyt niin kovin, että nää on seuraavaksi teissä. No niin, joo. Lähellä. Ei, täällä on uusi tyyppi, sitä ei ainakaan tarvitse sanoa. Hei, on ne... Nyt menee tuon yhden talon sisälle. Katsotaan, että tää... Miro, se olen minä. Okei. Noi. Teikistään kanssa. Nyt antaa ovi auki, saa tulla. Nyt ne tajua, saatana, että hetkone, että yrittää sapotoida. Mut vittu, kun tehän sapotatte kans, saatana. Noniin. No siinä auton vieressä talossa tää isompi talo nytten. Noi. Nyt on tää. Missä tää on näitä karhuloukkuja? Mä menen. Miro? Mä virittäis sen tänne. Oot sä miss? Okei. Mä oon täällä vierellä. Joo, niin tietenkin se on pokesnaisti. Joo, se vaan... Se lähtee pois, katsokaa, lähtee pois. Tipäkparti. Paitsi että varmasti, että se jompikumpi voi Jarvi sinne tulla. Niin, ja joku voi olla vielä Tommi Jarvis. Hetkone. Joo, Aquacari, siitä tuli Tommi Jarvis. Oota, mä sanon, missä se on. Se tulee tänne. Joo, siellä on kaksi tallukkoa tulee sun talon suuntaan. Se on tässä, Viro. Nyt se juoksee, joo. Näin sinä käy, kun pelaat. No siinä on se karhun loukku edelleenkin, niin... No nyt se rupee ampumaan, joo. Ei. No nyt se ampuu, Viro, noin. Eli siinä. On nopeemmin sulle. Se on tässä! Mihin se vedi? Mä en päässyt sun ikkunasta. Nyt se on suuttunut! Se on suuttunut! Mulla kaikki saatana hakkaa se. Tää XX-Hiljas lähti pois. No niin, Viro. Siitä vaan. Deepak party! Ja se muuten päättyy tämän peliin nyt. Joo, se on siinä.
oi, oi, oi. Ai vittu, sitä saa mitä tilaa. Palauta. Sitä saa mitä tilaa, sitä saa mitä tilaa. Hoho. Jos viikatte, se voi sanoa, että karma on pahin kohtalo, mitä voi kokea. Niinpä. Hoho.